Perheen yhteisillä lomilla pidetään hauskaa. Relataan, vietetään laatuaikaa ja viihdytään. Ensiksi sovitaan parit säännöt. Hei, rauhaa! Säännöt on mun toinen nimi. Olen maailman kuningas! Voi hyvänen aika. Tänä vuonna. Päästäänkö me kapteenipöytään? Minä pääsen. Te jäätte tänne. Menen pyytämään anteeksi Alvinin tekosia. Tää on tosi epäreilua. Tämä tyyppi on käynyt hermoilleni tosi pitkään. Eikä tämä ole siihen verrattuna yhtään mitään. Moi Dave! Alvin! Minua oksettaa. Alvin ja Pikku Oravat. 3. Roma, gaga, ulala, want your bad romance. Tulossa pian.